No niin, morjesta pöytään vaan, ja se on 29. joulukuuta ja ajattelin nyt tehdä tämmösen setin esittelyvideon, kun tämmösiä on tullut vastaan tuolla YouTubessa muiltakin tekijöiltä ja näissä on ihan fiilistä mun mielestä, niin päätin nyt sitten kuvata itsekin. Ja jos siellä nyt joku miettii ruudun toisella puolella, että kuka täällä oikein esittelee, niin se on Veelis, moro. Ja lähdetään nyt liikenteeseen ihan vaikka tuosta patarivistä, mikä tuossa alussa jo näkyy. Eli se on Funken Volta-patarivi, purppuran värisenä tai violetin värisenä, mikä onkaan. Se on oikein hieno tuote ja sopii johonkin kohtaan näytöstä. Muutenkin mä esittelen tässä nyt ensimmäisenä nämä kaikki näytöstuotteet. Sitten löytyy samaa väriteemaa, Funken bengaleita. Niitä on myös sinisenä ja punaisena. Ja sitten on näitä stroboja. Nämä on oikein hyväksi todettu. Ja yleensä palaa jopa reilu 90 sekkaa. Sitten löytyy näitä Argenton Gatling, en tiedä miten lausutaan, mutta näitä pötkylöitä, mitkä ampuu valopalloja. Niin näitä en ole itse käyttänyt ennen näytöksessä, mutta uskon, että nämä sopii oikein hyvin siihen. Näitä löytyy tosiaan violettina pari, punaisena pari ja sinisenä pari. Että ehkä siellä joku saattaakin jo arvata, minkä väristä teemaa näytöksessä ainakin on havaittavissa, mutta siinähän arvaa. Joo, sitten löytyy 3 Haloa. Ne pyrofesteillä näytti oikeinkin hyvältä, kun niitä ammuttiin useampi kerrallaan, niin päätin sitten tehdä vähän vastaavan itse. Saa nähdä, että pitäisikö niitä ottaa vielä 4. Vähän mietin sitä, mutta katsotaan. Sitten joskus alennuksesta hankittuja No Sound single-shotteja. Ajattelin silloin kun ostin, että näitä voi joskus tarvita näytöksessä ja nyt ne on sitten löytänyt paikkansa semmosesta. Katsotaan miten toimii, mutta eiköhän ne ole ihan hyviä siellä seassa. Sitten on Johopyron crossetteja. Ne oli itselle vähän semmonen heräteostos, mutta ihan hyvä, että ostin. Ne sopii settiin oikein hyvin ja mitä nyt sitten on kuullut muilta, niin vissiinkin oikein toimiva crossettepata. Sitten Viola Verde, todella näyttävä tämmönen näytöstyyppinen ratkaisu. Tähän ihastuin tuolla pyrofesteillä kanssa ja olihan se nyt pakko saada itsekin settiin. Alhaalta löytyy sitten Hypernova. Tää on oikein maukas komppi ja räyhäkkä, niin sehän täytyy sitten kanssa saada. Ja se saatiin. Palataan vaikka tonne ylös sitten, niin sieltä löytyy pari Dragon's Nestiä. Se on oikein hyvä suihku ja justiinsa se, mikä onkaan efekti siinä, niin on aika semmonen, mitä ei yleensä suihkuissa ennen nähty. Olipas järkevä lause, mutta siis toi Dragoni eri väreissä, niin se on oikeinkin hyvä efekti ja ajattelin ne pistää kanssa siihen rauhalliseen osuuteen sitten. Great Vaaleja varaston perukolta löysin. Joskus on ostanut varmaan Alesta. Ja niitä ei aluksi pitänyt tulla tähän näytökseen, mutta sitten ajattelin tai löysin tai keksin yhden kohan, mihin ne sopii oikeinkin hyvin yhden toisen paran kanssa. Niin näette sitten. Finlandiaa pari piti ottaa. Ja tämän vuoden Finlandia nyt sitten on vielä entistäkin parempi, että nemmi on tasan tonnissa ja pikkusen tempoa laskettu ja näin, niin oikein hyvä tuote. Lähtee tuplana menee. No sitten Andromedaa pari kappaletta. Siinäkin on oikein hyvä semmonen nopea tempo ja tripla finaali lopussa toimittelee kyllä kivasti. Ja olihan se pakko ottaa vähän oikeasti isoputkistakin sitten Predatoria pari. Niin pistetään sekin tuplana menee. Tässä oli tosiaan nämä näytöskamat kokonaisuudessaan. En tiedä saanko yhteen kuvaa. No melkein. Siinähän ne. Katsotaan tuleeko vähän jotain täydennystä. Stroboja ainakin pitäisi hakea vielä toinen paketti. Katsotaan tarviiko jotain muuta vielä lisää. Mutta pääpiirteittäin näytössetit on tässä. Tosiaan sen verran unohtui tuossa äsken vielä sanoa, että aiemmin on järkkäillyt näitä näytöksiä Mikon kanssa, mutta hän on nyt muualla viettämässä uutta vuotta tällä kertaa, niin nyt järjestän ensimmäistä kertaa itse. Eli hankin tuotteet itse ja ohjelmoin itse ja näin. Niin se on ihan mielenkiintoinen homma. Sain kuitenkin Mikolta pari Ignitea lainaan, että paljon kiitoksia siitä. Sitten ajattelin seuraavaksi esitellä nämä kepit. Eli täältä löytyy tosiaan viime vuodelta Titan 7, yksi avaamaton paketti ja sitten toinen tommonen vajaa, mihin on sitten eksynyt joku tanskalainen ja Fireball
salutekin sinne joukkoon. Sitten löytyy Royal Celsi. Varsinkin nuo isommat näytti aika kivalta videolla, niin täytyy se ihmeessä itse testata. Alarmia löytyy viime vuoden batchia. Täytyy muuten pistää sitten ihan suoraan noin menee, ettei vaan lennä vaakatasoa. Sitten on vielä näitä meillä päin, tai me kavereiden kanssa sanotaan näitä pupuraketeiksi, niin niitä melkein täys pussi siinä. Ne on oikein kivoja SR Pyro keppejä. Ja Vikingin nappasin kanssa alennuksesta pyrofesteiltä matkaan. Ne on vähän nähty jo, mutta ammutaan pois. Ei siinä mitään. On ne hyviä, tosi hyviä varsinkin sillä alehinnalla. Taisi 10 saada pussin. Sitten tämmöstä pataa, mikä ei tule näytökseen, niin Hullupelle löytyy. Sitten on pari testivoittajaa ja Argentolta Wintersun ja Firlefanz löytyy kanssa. Sitten muuten semmonen mainitsemisen arvoinen tuote on tossa vielä kuin Skybreaker. Eli tämän vuoden 38 ilmapommi. Sekin on hieno nähdä livenä. Kaiken näköistä muutakin pikkutavaraa löytyy, mutta en nyt jaksa niitä kaikkia alkaa tässä esittelee. Jotakin jämiä vuosien varrelta. Tässä nämä järkevimmät varmaan olikin. Mutta joo, kiitti kun kattelitte ja morjesta.